kun näitä villivihanneksia keräilee, niin tämmönen ihan perinteinen salaattilinko on aika kätevä kapistus. Ne voi suoraan siihen kerätä ja vettä päälle, niin siellä sitten puhistuu. Ja sitten nostaa ritilällä ja lopuksi kuivaa ne sillä lingolla. Niin saa hyvin säilyvää, sopivan kosteita villivihannesta. Jääkaappiin tai sitten siitä ryöpättynä pakastimeen. Toinen vaihtoehto, ja hyvä vaihtoehto sekin, on käyttää noita ihan vaan kerätä koriin. Täällähän meillä on sitten tämä kuivausosasto. Tälleen kevään lämmetessä niin ihan ulkovarasto lato käy. Mutta voi tämmöisen viritellä vaikka kerrostaloasunnon kattoon. Täällä on nyt pari päivää ollut nämä vuohenputket kuivamassa. Ei ehkä tätä voisi nopeuttaa jollakin ilmavirtauksella. Mutta kyllä tää varsinkin kun tästä vähän lämpenee vielä, niin alkaa tapahtua ihan riittävän nopeasti näinkin. Eli tässä ei nyt tarvitse mitään lisäenergiaa käyttää, mutta saa käyttää vaikka sitten auton lämmitintä, auton sisätilalämmitintä. Ei ne paljon kustanna semmoset pienet viralliset kasvikuivuritkaan. Tai sitten jos on sopiva lämmin paikka, jos muuten jääkaappi vaikka jääkaapin päällä. Tärkeintä, että se tapahtuisi hämärässä. Niin paremmin säilyy ne ravintoaineet siinä. Mutta odotellaanhan vielä, välillä käy pöyhimässä tätä matskua täällä, niin sitten kuivuu tasaisemmin. Yksi hyvä on sauna. Jos vaikka pihasauna on, niin vielä parempi ilma vaihtuu. Lämmittää saunan ja levittää sitten lakanoiden päälle kasvit siihen lauteelle. Ja sitten ottaa ne pois tietysti ennen kuin lähtee löylyä heittämään. Toinen vaihtoehto, jos ei sitä salaattilinkoa lähde hankkimaan, niin sitten voi vaan raikasta kylmää vettä, kun on kerännyt nää, laittaa ne kaikki sinne ämpäriin ja voi antaa olla sen 10 minuuttiakin siinä, jos ne on siinä keruupäivän aikana nahistunut vähän ne kasvit. Ne kerää itteensä kosteutta siinä. Ja sitten puhas liina. Antaa tuossa liinan päällä kuivahtaa. Ja sitten kun ne on kuivahtanut, niin voi käärästä siihen liinaan ja laittaa tuota kannelliseen astiaan tai ämpäriin ja jääkaappiin tai johonkin viileeseen. Siinä ne säilyy aika kauan. Kun ajatellaan ravintoaineiden talteenottoa, niin yksi parhaita menetelmiä on kuitenkin tämmöinen monituhatvuotinen perinteinen menetelmä, eli hapan säilöntä, missä ne kasvit
maitohappokäymisen avulla fermentoidaan ja sitä happamuutta lasketaan sillä tavalla, että siitä tulee säilyvää. Tämä on aika yksinkertainen menetelmä, mutta vaatii omistautumista jonkin verran enemmän kuin se, että vaan ryöppäisi ne kasvit pakastimeen tai laittaisi kuivumaan. Mutta tässä ehkä parhaiten ravintoaineet säilyy, jos pitkää säilymistä ajatellaan. Ja lisäksi se maitohappokäyminen tuo sinne muita etuja, probioottisia etuja. Bakteerit pilkkoo siellä niitä ravinteita, pehmentää niitä kasveja ja samalla tulee uusia makuja ja maut tasapainottuu ja sitten tulee tämä maitohappobakteerien terveyshyöty. Tämä yrittää olla vähän samanlainen systeemi, mitä märehtijöillä on. Tämmönen avusteinen pötsi. Tämä on loppujen lopuksi aika helppo tehdä, vaikka ihan suoraan täältä vuohenputkiapajilta. Tarvitaan vaan tämmönen 3 litran purkki. Tai jos pienempää kokeiluerää lähtee tekemään, niin litran purkkikin riittää. Ei kannata täyttää sitä ihan täyteen, koska sitten kun se maitohappokäyminen alkaa, niin sieltä vapautuu kaasuja ja se nestepinta nousee ja sitten sitä pyrkii sieltä ulos. Niin täytetään tää vaikka 2 kiloa tänne, 2 litraa ja sitten kansi kiinni ja pimeään hapattumaan.